Miten teillä on lähtenyt valmistautuminen käyntiin tuohon Kyprosotteluun? No tosi hyvin on lähtenyt, että eilen tultiin tänne Larnakaan paikalle ja sitten siitä suoraan treeneihin illalla vielä ja treenit meni hyvin. Vaikuttaa tosi hyvältä ja kaikki on hyvin latautuneita seuraavaan peliin. Millaista lisäboostia teillä antaa tähän matsiin toi perjantain hieno voitto ja hieno tulos? No mä luulen se, ainakin se, että me pystytään pelata tosi vapautuneesti, että ei ole enää mitään painetta siitä, että täytyy voittaa vapautuneesti ja tietysti, että se, että pelaajat voi lähteä sinne kentälle nauttimaan ihan oikeasti vaan siitä pelkästä tekemisestä. Te olette nyt ehtineet jonkun verran käymään Kyprosta läpi joukkueena, niin mitä sä luulet, millainen vastustaja sieltä tulee? No mä luulen, että niillä on tosi taitavia pelaajia, että varmaan vähän samantyyllinen kuin Portugali, että sellaisia tosi näppäriä pallon kanssa. Välttämättä ei niin organisoitu joukkueena, mutta että on tosi hyviä pienissä tiloissa ja teknisiä taitavia. Entä jos mennään helmareihin, niin millaisen helmarijoukkueen sä haluat nähdä kentällä ja millaisia asioita olette käynyt läpi teidän omasta pelaamisesta? No tietysti mä haluan nähdä se, että me lähdetään voittamaan sitä peliä ihan ensimmäiseksi, mutta että sellaista vapautunutta, rentoa pelaamista, mutta mä luulen, että avainasemassa tulee olemaan se, että me ollaan kärsivällisiä. Että varmasti he joutuu, tai toivottavasti he joutuu puolustamaan paljon siinä pelissä ja meillä on paljon enemmän palloa. Että mä luulen, että kärsivällisyys tulee olemaan tosi, tosi isossa asemassa siinä pelissä.